Pohjoisen kesä. Yötön yö. Puoli vuotta kestäneen talven jälkeen kevään rooliksi jää sulattaa kiiruusti kertynyt lumikerros uuden elämän tieltä. Maasto on hetkellisesti hyvin vaikeakulkuista, kunnes virta on kuljettanut sulamisvedet toisaalla. Tuo hetken aiemmin niin karulta näyttänyt elinympäristö räjähtää täyteen elämää. Koska kasvukausi on niin lyhyt, muutos tuntuu väkivaltaisen nopealta. Värit ja äänet saapuvat ja tuoksut. Mukavat ja ei niin mukavat, mutta välttämättömät yhtä kaikki. Ei linnun laulua ilman hyttisen ininää. Ei luonnon vehreyttä ilman vesisadetta. Kesä on saapunut. Lähdimme kesäkuun alkupuolella ystäviemme Sonjan ja Henkan kanssa Lemmenjoelle tarkoituksenamme kulkea sen ja Hammastunturin erämaan läpi takaisin Ivaloon. Otimme vedenkyydin Jurkulahdelta Kultasatamaan, josta aloitimme vaelluksemme. Ai kisa, kuka aika ylhäällä Morgan Viipukselle. Tästä 400 metriä tällaista. Ollaanko me valmiit? Kyllä. Ei tarvii lumisontia enää. Sulla on lumisommat mukaan vai? Joo, ei tässä musta hirveästi näe. Kyllä pikkasen hikinen ylämäki. Huhhuh. Vähän hyttysetkin tulee tervehtiä, mutta ei onneksi paljon. Ja tuolta Lemmenjoen jokiuomasta mennään Morgan Viipukselle. Kevyt aloitus. 400 metriä nousua. Rinkat painavimmalla ja luulot pois. Kaavitaanko meidän sukset? Niin. Oliko sulla ne pitkät kalmamet? Sauvat oli ainakin mulla. En kato ne sommatkin. Sommatkin löytyy. Onko se noin puhki? Ihan rikki. Ihan rikki. 2 kilsaa venty ja ihan rikki. Ihan rikki. Nyt alkaa kyllä olla jo vähän sellainen fiilis, että on korkealla. Jep. Tää on nyt niinku Morgan Viipus, joka on Lemmenjoen korkein tunturi. Ja tuolla sieltä mistä tultiin tätä jokea pitkin, niin tuolla näkyy joenkielinen. Se on toi korkein tuolla kauempana. Taitaa olla toiseksi korkein täällä. On nyt tulee aika paljon.
pitää säännöstellä. Tulee niin paljon kalaa tällä reissulla, että... Ei voi kaikkea voita käyttää heti. Mitäs leipää se on? Tää on juureen leivottua vehnäspelttileipää. Tänään leivoin. Se on parhaimmillaan nyt. Aika luksusta. Hassua, että tuli tällä ihan meitä kohti ja meitä päin. Tunturien lampaita. Täällä menee kyllä ihan ajan tai kello 10 illalla. Ei ole syöty vielä illallista. Ihan kuin olisi joku kello 4 tai jotain. Semmoinen kultainen kajo. En ole kyllä koskaan kokenut tätä aikaisemmin niin kuin kunnon yötön työtä. Että nyt ensimmäistä kertaa näkee, että tuleeko unia. Ja pitää olla kyllä silmälaput messissä. Muuten voisi olla vähän haastavaa. Onks täällä saarahyttysiä? Näytäs ympärillään. Yritettiin ajoittaa tää vaellus silleen, että tällä viikolla ei vielä ole hyttysiä. Nyt on hyvä aika mennä. Nee. Mutta nyt ne näyttää syttyneen. They can't get me now. Hyttyselle kuolematon. Jep. Nää shortsit on kyllä aina kaunis ajatus tälleen kesällä Lapin luonnossa, mutta ne ei ole kovin käytännöllisiä. Mä luulen, että shortsit menee nyt pysyvästi tonne repun pohjalle ja sieltä kaivetaan kohta pitkää housua jalkaan. Voi hyvin olla lähde. Näkyykö kaloja? Ei ota niin matala, että tää jäätyy pohjaa myöten, niin tuskin on kalaa. Aa. Niin. Viisi pitää tehdä. Katsoppa tätä punakupari. No niin, hyvä. Mustaa kurjaa. Tää tulee. Mutta ei sitä huono mennä uimaan. Tää on tää kalastus vähän itellä ollut tauolla tosta lapsuudesta lähtien. Miltäs vaikuttaa? Ei oo tullut. Ei ajalla ketään kotona. Ei oo minkään näköisiä kalahavaintoja. Tää on kyllä hassu. Kello on 12 ja täällä vaan kalastellaan illallista. Ei kyllä näytä tulevan mitään, mutta ehkä ne kalat on nukkumassa. Ei tullut nyt fissuja. Ei tullut fissuja. Onneksi on papuja. Onneksi on papuja. Ei jääty nälkäiseksi kuitenkaan. 12 yöllä ja... Yöttömän yön kalareissu. Yöttömän yön kalareissu puolelta öin. Sulla päädystä pintaa aika paljon. 3 koitin, mutta ei ne ole kiinnostuneita mistään. Joo, mutta kun se pintaminen näytti, että ne on jotain ötököitä. Ei ollut, mä näin ihan pyrstöä. Oikeesti? Hei, mennään. Missä? Pari heittoa vielä. Nyt tulee kala. Nyt se tulee. On ainakin korkea heitto, jos ei ollut pitkä. Niinpä. Siinä tulee meksikolainen tomaattikeitto. Nyt on yön pimeä hetki. 10 yli 1 yöllä. Kyllä. Ei väsytä yhtään.
Ruokalan aikaista herättiin. Pitäis mennä nukkumaan vaan. Tässä on mitä tää valo tekee. Saako sitä? Kyllä, viimeistään huomenna. Se on herkkä herkkulinssi. Ai jaa. Siis nää on ihan mä oon törkeän nähnyt hyviä. noin. En oo syönyt. Näissä on kaloreita. 501 kaloria per 100 grammaa. Yhtä paljon sipseitä. Ja sit lähdettiin kauniissa kesäsäässä eteenpäin. Ja tää on outoa olla vihreiden keskellä, kun yleensä tottunut, että kasvit on keltaisia, punaisia tai ei ole lehtiä ja valkoista. Pitää ottaa tää kesävaelluskin haltuun. Niin tää joki on vahva, joo. Toi kukkula oli kai. Aivan. Siellä pitää mennä alas ja katsoa, mistä mennään joen yli. Siellä näyttäisi olevan aika märkää, joo. Tästä pääsee yli. Vetäkääpä kroksit jalkaan. Markus. Kylmä kylpy teille. Ja selkeästi noista kumppareista jotain hyötyä, kun Siis nää on ylivoima. Ihan sama mikä korekalvo, niin jossain vaiheessa menee läpi. siellä se virduilee ja kuivine sukkinee siellä vaan nautiskelee elämästä. Mulla pysyy ihan kuivana jalat, mutta teillä tuskin pysyy. Teo hommasi tällaiset vaellussappaat. Meni vähän hermo silloin syysvaelluksella siihen, että oli kengät koko ajan märät. Ne ei mennyt hermo, mutta ajattelin, että on vaihtoehtoisia tapoja hoitaa tätä hommaa. Niin nyt mä oon mennyt kyllä ihan noilla polkujuoksukengillä. Kun on ollut ihan kuivaa, niin on mennyt sit mieluummin näillä, niin ei hikoa jalat. Se on tämmönen puoliksi talvipuvussa oleva riekko vielä. On kyllä kuivaa täällä. Tää ihan tällaista rouhii vaan kengät. Ei oo silti metsäpalovaroitus, mutta ei kyllä uskaltaisi tällaiseen sytyttää minkäännäköistä avotulta, eikä pidäkään. Mutta kyllä niitä sateita pitäisi kohta tulla, niin saa tääkin luonto vähän sitten vettä. Eiköhän. Saadaan vähän lisää hyttysiä. Niin, lisää hyttysiä. Tässä on vähän liian vähän. Ja on jättänyt kyllä meitä, se aluksi oli vähän enemmän ja nyt ne on jättänyt meitä ihan rauhaa. Siinä riekko. Meininki meni semi-brutaaliksi täällä. Täällä on vaan jollain ollut kunnon fiisti päällä. Koko ranka ja ihan komea tommonen hirven sarvi. Ihan kevyt on. On niin alkumatkaa, että ne jää tänne luontoa koristamaan. Oi, nyt on komia. Nyt on komia sarvi taas. Oh. Sekin jää.
kaiken kamojen pois ottamisen ja... Hillaa tulossa. Ihan valkoisena kukista. Tietenkään ei kerrota missä ollaan, mutta... Mut täällä on hilla. Täällä on hillaa. Kerää. Tää pikkasen haastavaa maastoa täällä kyllä. Aika hidasta. Ja saa joku tunti per kilsa vauhti tyylitään. Ei onneksi ihan, mutta No niin. varmaan 2. Ei olla niin nopeita. Ei ole niin. Ai ei mennä 2 kilsaa tunnista. En usko. Aha. Tällaista tää on. Ei oo polkui. Niin, hauskaa. Täältä kyllä löytyy näitä. Ihan valtava kokonaan. Tää lähti messiin. Sitä on niinku 100-litrainen kaika ja siihen voi verrata koko. On tää kyllä ihme mesta. Täällä on näitä lapioita. Tää on aika tuore tää kanssa. Oiskohan tää sen toinen? Hirveän toinen sarvi saa kyllä nyt jäädä tänne. Yhden mä ehkä jaksan kantaa, mutta 2 ei kyllä. Seuraavalle siis. Seuraava voi tulla ottaa. Ja hillastamaan. Mä jätän sen tohon. Tosta voi käydä hakee. Niin, mutta... Toi on niinku... Eikö me ole tultu toi ohi jo? Onko toi se äsken suolantti? Me ollaan nyt silleen tässä jossain täällä. Nyt just jotenkin alas. Alamäen halussa. Tietenkin tossa kohtaa, niin se ei varmaan tuntuu siellä on. On tää nyt semmonen pieni maapuu. Sinun päässä on paljon hyttysiä. Pari. Mutta eihän niitä oo vielä täällä. Ei hyttyset tulee vasta juhannuksena. Ei. Nää on sellaisia... Nää banaanikärpäsin sukulaisia, nää ei pistä. Mitä? Koska se menisi yli ja lähtisi vinasti, niin olisi vielä tuollainen nenä kavuttavana. Joo. Ystävämme verenimiet. Onko se turvassa siellä? Alta just ne. En mä ottaisin turvassa. Ne menee täältä alta. Varmaan. Sieltäkö ne menee? Joo. Tässä sinne hyttys verkkoasu. Semmosta. Siitä ne ei ainakaan pääse läpi. Semmosia on. Niin on, joo. Oli laina viime kesän semmonen, se oli hyvä. Jiha! Joo. Edet kantoon. Jep. Nyt ollaan Hammastunturin puolella. Sataa ja täällä on huomattavasti kosteempi maa. Niin ajateltiin laittaa vähän tulia. Sonjalla on tosiaan maapuulupa, niin voidaan tommosia maassa olevia pieniä noitakin käyttää. Se näyttää Linnuntiet 16,66, että me ei kyllä sitä yhdessä päivässä Ei millään kyllä. Se on parikymmentä ainakin. Mutta tää voisi yrittää päästä edes tänne. Sinne tunturin niinku juureen. Niin. Yes. Tai vaikka tonne. Niin kun täällä nää on sit sellaiset, ei kannata ainakaan noille tähdätä, kun ne on ihan... Ja ihan pieni. Ja sitten se oikeesti niinku tiskaamiseen. Mä sanoin, hei, meillä on sama tyyli. Ja sitten sillä oli myös sieltä semmonen... Voinko mäkin tästä sitä? Joo. Joo, ei, pistä vaan. Pitääkö se sitten sekoitella välillä kohta? Mitäs se on? Se on omenahyvettä.
kaurahiutalle paistosta ja kuivattuja omenia ja ennastettuja omenia tällä hetkellä ja sitten vaniljakastiketta. Oi, näyttää hyvältä. Kaikki kengät kuivamassa. En muista milloin viimeksi on nukkunut näin hyvät yöunet. Mentiin joskus siihen vähän puolen jälkeen nukkuu ja heräsi joskus 29. Ai että. Kyllä se fyysinen rasitus on hyvä unilääke. Eiks niin? Jaa. Syöks mulla eiliset omenahyveet täällä kattilassa? Tällainen hyvä keitto, maistuuko? Ei kiitos, ei kiitos. Mä oon mitannut meidän puurot väärin. Mitä sä oot mitannut ne? No, mä olin mitannut, että niitä pitäisi olla niinku 3 liikaa per aamu. vai liian vähän? Meillä on liian vähän. Mä olin liian mitannut, vähän vai ei? pitäisi olla niinku 3 per aamu, eli 1,5 per ihminen. Ja sit me eilen syötiin sen verran, mutta nyt kun mä lasken nää, niin nyt näitä on enää 1 per ihminen per aamu ja onneksi on edes sen verran. Rinkka painaa ihan sikana. Jep. Litkupuuro. Ai voi. Saa nesteitä. Tottunut kaataa silleen isomman määrän. Nyt onkin vähemmän puuroa. Hyvin menee. Puurokeitto. Tässä on täällä hirveän sarua monta käyttötarkoitusta. Tuossa on esimerkiksi tälleen se suojaa vedeltä, ettei mene tonne rinkkaan sisään. Ja se toimii myös tietynlaisen tämmöisen turvalukkona, että joku yrittää pölliä sun rinkassa tai sitten sieltä tulee tällainen vastaan, niin tietää, että mä oon aseistettu. Sitten nyt lähdettiin tonne kohti appistuntureita. Semmoinen optimistitoive oli ennen kuin katsottiin vähän matkapituuksia, että ei tässä Appisjärvelle tehdä, mutta sinne nyt joku pari kivää, niin ei kyllä mitään saumaa. Että jos sinne Appistunturien juurelle pääsisi, riippuu ihan minkälaista maastoa. Että nyt tässä on tämmöinen pieni polku löyty, joka menee suunnilleen oikeaan suuntaan. Tuolla on Palovaara ja sitten tuolla takana näkyy Tiivivaara. On niinku toi. On kyllä nättiä mennä tällaisessa kesäisessä metsässä. Ihana semmonen sopiva lämpötila. Ei ole noita örkkeikää tällä hetkellä missään ja kuiva maa ja se helppokulkusta. Ja Pesäti lounalle ollaan tässä tuossa Hirvaspäät. Tuolta tultiin ja tässä tämmönen pieni joki. Tässä joen varrella ollaan ja mitäs meillä on lounaaksi? Hummuspastaa, kesäkurpitsaa, siinan ja tomaattia ja falleroita. Siinä se on hyvän makuista. Nyt tultiin tämmöisellä alueella, missä on soita vähän tulossa tässä. Tää on siinä lentokonejänkän eteläpuolella. Ai että. Siellä noin tarpoo kiertoreittiä. Vaivaiskoivu meri vaan raapii sääriä. Ei uppaa juuri yhtä. Miten sujuu suon ylitys tommosilla märillä kengillä? Joo. Sujuu? Meinas kaatuukin sinne suohon. Se on vähän kun joutuu mättäiden päällä vähän tälleen taitoroimaan. Niin Toi naitti toi te vaan. ne vaan käveltiin ja Kävelitte läpi, kun ei mitään ois. Mättä tarttuviksi voi katua mihin suuntaan tahansa. veden pinta on stabiili. Se on aina tasainen.
Kommentit. Tälle ihmisen korkunen kataja risukko, joka jatkuu silmän kantamattomiin joka puolelle. Joo. Ja samalla ylämäke. Täydellistä. Kommentti oli siis täydellistä. Tää tuoksuu ihan Sonjaiselta. Mä jotenkin muistanut, että Sonjaisella on joku tuoksu. On kyllä tosi hieno paikka, mutta tää on ihan märkää tää maa tässä. Tää mökkystä, niin tänne voi yöpyä. Niin katsotaan tuolta ylempää joku hyvä mesta ja haetaan vaan vesiä täältä. Mitä sä Saara teet siinä? Mulla on välipalahetki täällä. Miten sä syöt? Näitä kukkasia. Mustikan kukkasia. Mustikan kukkasia, onko siellä mettä? On. Nää on tämmösiä makeita, vähän mantelisia. Okei. Okay. Joo, tää on tän. Sonja opetti, että näitäkin voi syödä, niin miten mä sitten syön näitä. Kaikki. Nämä on parhaita vaan silloin, kun on ne medet jäljellä. Että jos joku pörriäinen jo vie ne. Näissä ei kaikissa ole. Kyllä näissä osassa on. Okei. Nuotion teko puuhat alkaa. Japanilainen taitto saa. Perhanan kevyt. Tässä on tälleen aika kiva sahaa. Tehdään toi nuotio tommoseen kuoppaa. Täällä vähän satoi äsken, niin toi maa on vähän kostea, mutta vähän vielä kastellaan vedellä toi ympäröivä maa silleen kunnon läpimäräksi. Ja tietenkin sitten kun sammutetaan nuotia, niin kastellaan se litimäräksi. Ja tällaisia niin kuin hyön tai niin kuin pienemmän kynnyksen. Ja niin kyllä se niin öljyä ainakin sitten. Nyt voi enää. Jep, lautasta alle. Kiitos. Jossain olisi vaan hiilusta. Nyt tää on niin pientä tää puut sen jälkeen. On hyvä. Ja sitten kohti Appistunturin lakia. Mennään eka tän Metsäsen osuuden yläosaan ja siitä sitten käännetään suoraan sinne tunturiin. Vähän tämmöstä kumpuilevaa maastoa. Tässä on sielikkö, kanervan sukunen tunturikasvi. Hyvä esimerkki siitä, miten tunturikasvit mätästää tälleen. Ne niinku kasvaa mättäinä. Ja siihen on 2 tärkeää syytä. Toinen on se, että mättääseen tiivistyy vesi aika hyvin, niin ne pystyy siten sitomaan kosteutta enemmän. Ja toinen on sitten se, että tällainen mätäs houkuttelee paljon paremmin pölyttäjiä kuin yksittäinen kasvi, koska ne huomaa paljon paremmin tämmöisen rykelmän. Niin siksi ne kasvavat näin. Tosta kun tulee Lemmenjoelta tänne Hammastunturiin, niin siinä ihan hirveästi ei ole mitään tommosia järviä, missä vois kalastaa. Tai siis ei ole yhtään, niin tässä on jäänyt vähän tää kalastaminen nyt vähemmälle, mutta tänään mennään tonne kokeilemaan tuolta Appisjärveltä ja sit siinä on pari muuta lätäkköä, niin sieltä käydään kokeilemaan, että tulisiko sieltä yhtään mitään. Et tietenkin semmonen suurikokoinen taimen tai rauta tai joku mikä tahansa. Oikeastaan edes näköhavainto kalasta riittää mulle todistamaan, että niitä on täällä oikeasti olemassa. Tuntuu, että
En ois pyrstöä nähnyt tähän mennessä kalastaessa. Oli hyvä jättää riikat pois. Oli kiva poppia. Sinne meni semmonen Spice Upin pattai-kastike ja pieni soijapussi ja vähän valkosipulia. Ja sitten oli valmiiksi kuivattu noin kaikki vihannekset ja sitten keitettiin vähän lasinuudelia kylkeen. Vähän chiliä päälle. Tää on helppo kulkusta meinaa. Mun mielestä toi rannassa oleva väri on vähän eri kuin tuolla takana oleva. Tuolla on taas poroja meidän edessä. Semmosia valkoisia. Tuolla yli. Täällä on tupasvillaa. Oho, metso, eikö mikä teeri? Mikä toi on? Iso ruskea. Se oli kyllä naarasmetsä. Vitsi mä saikin. Huhhuh. Se oli ihan valtava kokoinen. Ollaan täällä tämmöisellä vähän korkeammalla suolla ja huomattiin, että täällä Hyttösen toukki ihan täynnä nää kalammikat. No, ei niitä tietenkään tässä GoProssa näy, mutta kun ollaan mietitty, että siellä Lemmenjoella oli tosi paljon hyttysiä, mutta täällä taas on ollut tosi vähän hyttysiä. Nää on jotenkin jäljessä täällä Hammastunturin puolella nämä hyttyset ja silleen meidän kannalta hyvä, että hyttyset vaan väheni. Oi vitsi. Se on hieno. Oh. Hammastunturi siellä. Se nimettiin se hampaan kruunun mukaan, että se näyttää niinku leveältä poskihampaan, siinä on useita noita huippuja. Laskeudutaan tonne Kulvakkojärven tänne itärannalle ja etsitään sieltä kun telttapaikka. Sitten katsotaan jos sais kalaa. Tuolta Appisjärveltä saatiin vaan semmonen alimittainen harjus. Tai mä sain ensimmäinen kala, mutta harviksi oli alimittainen. Mutta ehkä täältä tulee ihan sellaista ylimittaista sitten. Mistä pääsee ihan nauttimaan. Ne ei ylimittaista, kun mittakala. Sellaista.
Löydettiin aika kiva telttapaikka. Tää on ainoa tasainen paikka oikeastaan. Täällä oli jo valmiiksi tämmönen kivirinki, nuotiopaikka. Tuolta käydään narraa kalaa kohta. Tää on vähän tämmönen tuulinen sää. Pohjoistuuli. Todistetaan, että pohjoistuulellakin voisi olla kalaa. Taas alimittainen harri vai? Alimittainen harri. Nää päästään takaisin. Ei tää ruokakalastus oikein etene, kun tulee liian pientä. Se on ihan kunnon mittainen. Nyt on. Tää on jo mittakala. Mikäs se on? Se on harri. Harri. Saatiin ruokaa. Yes. Vitsi, nyt on hyvä fiilis. Kalaa tuli. Ruokakalaa. Nyt on vaan kova tuuli, ei varmaan pystytä tekemään kyllä tuli ehkä, niin ainoa miinus, mutta ei se haittaa. Mitä se on? Itse nappaa maanne. Itse nappaa maanne. Maanne. Onko se kalaa kuitenkin? Se on kuitenkin kalaa. Okei. Mitä kalaa? Se on harjus. Ensimmäistä kertaa. Joo, ei olla koskaan syöty harjaa, niin nyt maistetaan. Harjus kesädillä. Aika moinen retki ruoka. Sonja sanoi, että otetaan vähän ylimääräisiä tortilloja ja vähän ylimääräistä juustoa mukaan. Että tehdään sitten tällaisia, kun saadaan kalaa. No, voi olla, että kannetaan niitä turhaa. Eikä. Kalaahan tuli vaikka kuinka paljon. Jep, täydellistä. Näytäs vähän sitä leikkuupintaa siitä. Oh, juustoa, kalaa, yes. Mausteet, suolaa. Nam. Joo. Siellä. Täällä on tällainen beluga-linssi parsakaalisetti. On täällä kaikkea kesäkurpitsaa ja Sen tulee paistettua kalaa. Sitten tulee sit paistettua nää vielä tulille. Siinä on nyt ruokaa. Se on linssittoa. Linssitto. Paitsi oli se aina jämäriä sitten. Joo. Linssitto. Harlinssitto. Harlin. Hyvä. Tällainen kaunis saama, tällaista pientä tuulta ja usvaa. Mä oon kyllä ihan fiiliksissä siitä, että sai eilen kalaa ja sai kalaruokia. Katsotaan, onko tää toiset hereillä täällä. Huomenta! Ääntä kuuluu. Tänne on tullut ihan tämmönen täys ilmapallokin jostain. Varmaan Inaris lentänyt tänne. Viedään pois. Joo, tänään on vähän tämmönen sateinen ja huonompi sää. Tai siis tuulinen pääasiassa. Kyllä tossa välillä tulee sellaista ihan pientä tihkuu vaakatasossa. Ei onneksi sen enempää saada tällä hetkellä, mutta koko yön satoja tuli tuuli kyllä kovaa. Onneksi oli yöllä. Sitten on vähän pariksi päivää luvannut huonompaa säätä nyt. Ajateltiin, että mennään siihen Hammastunturi tuvan läheisyyteen. Niin sit jos alkaakin sataa vähän enemmän, niin sit voidaan viettää aikaa siinä tuvassa.
Siellä piirtyy Hammastunturin varjo, tai varjo. Siis Hammastunturi piirtyy taustalla, se on vähän tolleen pilvessä. On kyllä vihreää. No niin. Nyt Henkka näyttää. Kuivin jaloin. Joo. Hienosti menee. Ollaan nyt tässä Hammastunturi juurella. Löydettiin tämmönen polku, joka kiertää tätä tunturia. Oletetaan, että tää polku vie nyt sinne Hammastunturi autiotuvalle. Sonja kertoo, että sitä ei välttämättä huoleta, niin siellä ei ole huussia ja ei ole välttämättä polttopuitakaan. Idea olisi, että jos olisi saanut noin Saara ja Henka kengät kuivaksi, mutta sen näkee sitten. Missäs me ollaan? Kovin kauan keretty tosta. Varmaan jossain about tuossa. Joo. Ja minne me mennään? Tonne. Siellä pitäisi olla vähän paremmassa kunnossa oleva kämppä. Joo, ei ollut onneksi tää. Kyllä tääkin on joskus ollut semmonen 5 tähden metsähotelli, mutta on kyllä parhaat päivät sen nähnyt. Täällä on niinku korkealla puussa tommonen kelkan variaattoriremmi ripustettu sinne. Ei voi kyllä ihmetellä, että mitä niinku, jos on kelkalla liikenteessä tai ihan ylipäätään muutenkin, niin tonkin on joku selkeästi tuohon ripustanut. Miksei vaan nyt sitten roudaa niitä kamojaan pois täältä. Ja vielä kelkalla. Tai silleen, että ei se paina yhtään mitään. Kaikki mikä tänne tuodaan, ihan niinku kävellä jalkaisin tai apuvälineellä, niin kyllä ne jaksaa myös viedä täältä pois. Nyt näkyy jotain tupa tuolla. No siinä on tupa. Tää on aika kälynen, ei oo huussia. Näyttää vähän siltä, että siinä En tiedä oikein sitten on. Näyttää vähän hazardilta. Joo. Joo. Ehkä ei. Ehkä ei. Täällä taas ties kuinka mones joen ylitys. Ainoa huono puoli näissä mun kumisaappaissa on ollut, tai mitä itse olen huomannut, niin ne ei pidä vettä. Tuolta vasemman ja nyt on huomannut vähän myös oikein, niin isovarpaan tyvessä, jos on tuolla menee märässä, niin alkaa vaan isovarpaan tyvi kastumaan huomattavasti. En mä kyllä mun mielestä hikoile pelkästään isovarpaasta. Koko muu kenkä ihan kuiva, mutta sitten isovarvas ihan märkä. Jostain se ottaa sit kosteet läpi. Pitää varmaan reklamoida. Ja lähdettiin tuosta Hammastunturin tuvalta vielä tänne Aittajärven rantaan, kun se tupa näytti niin hazardilta, että ei siellä olisi voinut kamoja kuivatella. Niin sit pohdittiin, että samalla me nyt siirretään telttailla niin tänne kalavesien ääreen. Henkalle ja Sonjalla on joku tommonen hyvä paikka, minkä ne on viimeksi spotannut, niin mennään sinne leiriytymään. Se on tästä näin. Sonja tekee jotain tanssiliikkeet. En tiedä mitä. Joku hämähäkiseitti kirous, siis voi kävellä vaikka kuinka päin. Okei. Näytti vähän joltain tommoselta nykytaite performanssilta. Tämähän on kiva. Ai, pääsee kalaan tosta heti kotirannasta. No niin, sit käydään testailemassa seuraavaa paikkaa. Katsotaan mitä yhdellä kädellä heitto onnistuu. Ui. Yhdellä käden kelaus ei onnistu. Onnistuu sekin. No, mutta nää. Ainoa mikä täällä nykyy on pohjan kivet. Mutta komeat on heittomaisemat kuitenkin. Jäi toi kuva perukkeinaan tonne pohjaan kun nykäsin, niin katkesi siima. Se oli tietenkin se myös paras kuva, millä mä sain ne kalat. Päätin vaihtaa lajia nyt. Mä mettiin puita täältä metsästä. Tää on aika märkää kyllä. En tiedä, löytyykö täältä mitään palavaa.
Nää näyttää ainakin hyvin potentiaalisilta. Näyttää aika kuivilta. Jotain tippuneita oksia tosta. Otetaan niitä matkaa. Siellä tervaskanto vai? Niin. Nyt täällä on niinku kovaa sisällä. Kuuletko? Joo. Tarkoittaa, että se on tervasta. Tää oli toi minkä mä löysin oli ehkä vähän vielä korkeampi ja sitten kapeampi. Mistä mä vaan heiluttelin sitä tälleen. Se niinku irtosi ihan ilman mitään kirvestä tai mitään. Joo. Et sit jos vertaa, niin tossa oli vaikka tollanen. Et sit kun se on laho, niin no, laho on tommonen. Niinku laho. Laho ei pala. Laho ei pala. Tommonen läjä nyt sitä puuta löytyy. Eiköhän noista jotkut roihut saada. No ainakin kun on tätä. Tää on ihan... Haista. Onpa tervaista kyllä. Ja ihan kuivaa. Joo. No niin, eiköhän sillä saada. Eiköhän. Pelkkä se ja tulitikku alle, niin sitten lähtee vai? No melkein. Miksi mä menin edes hakemaan mitään puuta? Mut hei se on muuten, että jos on joskus kylmä, niin sit vaan puuhommiin. Ja sit saa vielä nuotion tuplalämmin. Jee. No niin, yhden tulitikon se vaati vaan sit. Oli kyllä stenkku, mutta silti. Kuivuuko ne sateessa? Kyllä mä uskon. Riittääkö se, että uskoo siihen? Se jää nähtäväksi. Mut täytyy yrittää. Muuten ne ainakaan kuivu. Se on totta. Katsotaan loppuuksi kaasu ennen kuin vesi ehtii kiehua. Okei. Kai meillä on lisää kaasua. Sitä onneksi yllin kyllin. Meillä on tällainen munajauhemöniä. Kuivattu munajauhe vai? Joo, sit mä laitoin sinne kaikkea sieniä ja jotain nokkasta. Johonkin tiettyä määrää vettä tai... Mä vaan heitin. Ja tuoksuu ihan kalalta kun paistaa. Jep, mä en tiedä onko se toi muna vai se nokkonen. Vai se pannu. Niin vai se pannu meidän ja me paistettiin kalaa aiemmin. Kalapannu. Me lähdettiin kohti Hammastunturin huippua. Mennään nyt kahdestaan Saarankaan, kun Sonja ja Henkka jäi huoltamaan itseään tonne meidän leiriin. Kyllä ne lupas meille pari kalaakin ottaa siitä järvestä. Tai en mä tiedä, ehkä mä pyysin niitä. Ei ne kyllä luvannut mitään. Sanoin, että olisi hyvä, jos siellä olisi vähän kalaa. Saara joutui meiltä kantopuuhiin. Mä vaan sen kulkee ilman rinkkaa ja ollaan me onneksi sieltä kevennetty kaikki turha pois. Paitsi taitaa olla joku 5 drone-akkua kannattava. Mulle ei oo raskasta. Hui. Pääsee tälleen juosteen. Kohti huippua. Tämä Hammastunturin huippu on tosi laakeen. Sitten siellä pitäisi olla paljon lähteitä.
Ainakin nuotio palaa. Katsotaan, onkohan täällä joku paistelemassa kaloja. Hello! Nyt tuli katsoa, että onko täällä kalat paistumassa. Ei kalan kalaa. Ei kalan kalaa. Entäs nykyä? Ei. Sama oli viime vuonna. Sama tää Aittajärvi. Kalaton. Hienot on maisemat, mutta ei kalaa. Lähdettiin tästä Aittajärveltä rantapolkua pitkin Rautujärveä kohti. Katsotaan, jos päästään tuosta Aittamorroston pohjoispuolelta kartalla näkyvää lyhintä reittiä sinne. Tätäkään polkua ei näy kartalla, niin se voi olla, että siinä menisi joku polku myös. Kyllä pääsee tästä Aittamorroston pohjoispuolelta ihan polkuun pitkin. Kelkkauura menee tuolla jänkän keskellä ja kummallisen näköistä venkoilua teillä. Pitää kiveltä kivellä. Tässä reikä siellä. Sukat on jo märät, niin ei haittaa. Valmiiksi märät. Valmiiksi märät. Ei kastu. Ei kastu enää kumisaappaas. No mikä se voisi olla? Laitetaan tästä kartta. Tehdään siihenkin virallinen. Se on 1,50 000 karttaa, että siitä voi katsoa. Mä en tiedä muista näitä kääpiä, mutta oliko toi nyt ehkä sit arinakääpä? Arinakäävän käyttötarkoitus on se, että se siinä kytee tuli niin kuin pitkään. Että jos sä menet vaikka nukkumaan, niin sä voit siirtää sen tuleen niin kuin arinakääpään ja sitten aamulla kun sä puhallat, niin se lähtee niin kuin siitä taas. Sitten taulakääpä on taas se, mihin niin kuin tarttuu tuli herkästi, kun sen käsittelee sen lipeällä ja sitten silleen hakkaa semmoiset lituskaksi, niin sitten siihen voi sillä piikivellä niin kuin saada kipinä. Joo. Eli onko tää semmonen tavallaan, kun tulta saatettiin viedä talosta toiseen, joo, niin ne tuli tikkoon, niin vietikö ne arinakäävällä? Kyllä. Aivan. Jostain nyt oli Tää on muuten pikkasen idyllinen mesta. aivan törkeä. Ihan huikea. Tää on niinku mones kerroksessa toi. Tää on tämmönen esterata. Sitten Tonne. On ihan terävä. Kaljasjalkakengät, ei viitti puhkasta. Totta. Siinä on aika pitkä askeleen. No tukee hyvin. Noin. Pääseekö siitä tonne sinne ja Helppo. sieltä. Pääseekö se sit tosta noin? Jos mä en jää kiinni tuohon puuhun, niin joo. Aivan. Sä voit astua tähän oikealle enemmän. Oho, toi vähän woblaa. Noin. Sit siitä. Jes, nyt ollaan aika lähellä. Nice. Mitä akrobatiaa. Täällä uhmataan taas kenkien vedenpitävyyttä. Kyllä tää vaan pikkasen kovempaa pääsee täällä polulle. Ja kevyemmin. Tää on sellainen nellimiläinen. Neliminäinen uittolauta, jolla saadaan verkko jään alle. Naru vedetään ja sitten täältä nousee tää piikki, joka painaa niinku jäätä vasten ja työntää aina eteenpäin tätä uittolautaa. Ja tonne päähän sidetään sit naru, jonka sä niinku uitat sinne jään alle. Sitten kun sä oot uittanut se tarpeeksi pitkälle riippuen verkon pituudesta, niin sit kairataan toinen reikä ja otetaan se ylös. Ja naru pitkin voi sit hinata verkon. Enpä tiennyt tätäkään. En kuvitellut oppivani metsässä tällaista, mutta... Joo, kesällä vielä. Kesällä, jep. Lähestytään Rautujärven tupaa. Sonni sanoi, että se on uusittu just. Ajateltiin, että jos siellä ei ole ketään, niin me leiriydytään johonkin tähän. Se on se kiva, kun on sit kuitenkin noin huussit ja puita ja nuotiopaikka. Niitä kannattaa käyttää hyödyksi. Isot uudet vessat, uusi puuliiteri ja päivätupa. Mä mietin, että jos täällä olisi kylmä olut, lämmin sauna ja aurinko paistaa, niin voisi mennä uimaan. No onhan tää tuoksuukin ihan uudelta.
just eri suunnat, mihin sä menet. Eri suunnassa vai? Mä käyn kattoo tuosta täällä. Joo, toi kivi on potentiaalinen tuolla. Tuleeko mitään? Ei mitään. Tosi kirkas toi vesi ja tässä on tosi matalaa, niin eipä tässä nyt mitään kalaa ole. Minkäännäköistä liikettä on nähnyt. Nimi oli En. Mä kuulin, että jos järvellä on Kalaisa nimi, niin se on hyvin vähäkalainen. Ja jos on kalaton, niin sitten on Kalaisa. Pientä tämmöistä hämäystä. Tää kantolaite. Se olisi vika aamuja. Mennään tonne, meillä on Pasaslompolo, siinä on semmonen metsätie tai hiekkatie, niin sen päässä auto. Ja tästä on joku 4-5 kilsaa sinne. Tämä oli kyllä ihan huikea reissu tähän mennessä. Sain kalaa ja nähtiin yötön yökin tossa ensimmäisen yönä. Ja on tässä kesäretkeilyssä omat puolensa, että ei ole hyttysiäkään nyt ollut Lemmenjoen jälkeen juuri nimeksikään. Ja sit hakkuu aukeaa läpi autolle. Auto näkyykin tuolla kaukaisuudessa. Sitten katsotaan onko avain mukana. Kyllä.